Olemme kaksi nuorta suomalaista naista. Meitä huolestuttaa tämänhetkinen taloudellinen tilanteemme. Viimeisten 7 vuoden aikana on tapahtunut monia merkittäviä asioita Suomen talouden suhteen. Syksynä 2008 valtionvelka oli 54 miljardia euroa. Samana vuonna tilanne oli muutenkin paljon parempi, sillä budjetin menot ja tulot olivat tasapainossa eikä tarvinnut ottaa lisää valtionvelkaa. Se johti siihen, että kansa tottui korkeaan elintasoon, sillä talous oli kasvanut tasaisesti vuosikymmenen ajan. Rahaa riitti verojen keventämiseen, sosiaaliturvan parantamiseen ja valtionvelan lyhentämiseen. Samana vuonna tuli Yhdysvaltojen talouskriisi, joka johti siihen, että sen hetkinen hallituksemme joutui pitämään hätäpalaverin, jossa päätettiin ottaa 20 miljardia euroa lisää velkaa. Vuonna 2011 hallitus ryhtyi leikkaamaan menoja pala kerrallaan, mutta ei riittävästi. Hyvinvointivaltion tasoa ei olla laskettu, vaikka olemme tietoisia siitä, että elämme velalla. Se on johtanut siihen, että meitä vanhempi sukupolvi jättää lapsilleen valtavan maksutaakan. Pian valtion velka jokaista suomalaista kohti on 20 000 euroa. Valtion velka on tänään yli 98 miljardia euroa. Toivoisimme, että hallitus keksisi toimivia ratkaisuja seuraavien asioiden eteen. Hallitukselta lisää konkreettisia ehdotuksia työpaikkojen luomiseen ja Suomen kansan työllistämiseen. Hallituksen on tehtävä isompia ratkaisuja, rajumpia leikkauksia ja merkittävämpiä muutoksia taloudellisten ongelmien ratkaisemiseksi. Elintaso on laskettava entisestään. On kehitettävä enemmän vientituotteita markkinoille valtion tulojen lisäämiseksi. Suomen valtion velka on suurempi kuin koskaan ja lähestyy uhkaavasti 100 miljardia euroa. Jokaisen Suomen kansalaisen osuus valtionvelasta on noin 18 000 euroa tänä päivänä. Tällä hetkellä on mietittävä tulevaisuutta Suomessa. Ei ole varaa ottaa enempää valtionvelkaa ja elää yli varojemme. Toivoisimme, että Suomen kansa avaisi silmänsä ja ymmärtäisi tilanteen vakavuuden. Suomen tulevaisuus näyttää tällä hetkellä todella synkältä. Kansalla ei ole varaa miettiä ainoastaan nykyhetkeä itsekkäästi, vaan on puhallettava yhteen hiileen valoisamman tulevaisuuden puolesta. Kiitos. Kiitos.